Moi, että se on tänään yhden uuden petsi, tai mä en ole varma, että onks tässä kaksi vai yksi, että lasketaanko toi toinen. Eli näin BR:ssä tällaisen hienon paketin. Että no, Five-petsit oli videotu Suomeen. Ne. Se oli myös niitä ihan uusia G3-petsiä. Eli siis täällä. Näitä G3-petsiä. Tuossa on toi petsi. Tuossa on toi. Lemmi. Ja tuossa on toi. Ja mä avaan sen. Odotakas pieni hetki. Pupsisto. Kas tonne Fairies petsi. Tuolta takana muuten sopii. Mä näin siellä muistaakseni. Tuon. Sitten mä näin ehkä tuon. Sitten mä en varmaan näkse tuon. Mä en nähnyt tota. Varmaan se siellä oli. Mä tipun täältä. Tästä sun vaihti paikko. Ja muuten sori. Mulla on kuulostaa tällaisen. Mä tulin täällä kameran takana. Sisällä. Että täällä ihan perällä. Perällä niin saattaa vähän. Ottaa jännältä. Mutta en yhtään petko siellä edes videossa. Tiedätte varmaan missä videossa, missä on ihmisen tykkäjiä. Mitä tykkäjiä mun tuosta. Ja mä tekin tästä. Ja. Nyt mä oon saanut tuon takaosan hyvittyä. Tässä on täältä. Tästä se torno. Uhuu, mä koskin sitä. Perhonenko se on? Mä en huomannut noita siipiä, vaikka huomasin, mutta on tyyppä. Täällä on tietysti naapuri. Sori, kun mä omin tätä pakettia. Että näytä sitä piiri. Mä näytin tämän petsin, kun mä saan tämän. Mitä pirun roskista. Kauaa on hirtetty. Mega Fairies petsi. Suomi pois. Tänne. No siivet. Minulla ei ole vielä nimeä, mutta se voisi olla blueberry. Paitsi että sanokaa muuten kommentissa, jos teillä on blueberry, miten petsiä teitä haittaa, jos minä vaikin. Muuten. Siis, ottakaa toi. Minulle saa keksiä nimen. Jalkaa matkiko sitten ketään. Minun pääni heiluu tälleen. Jännästi. Tuo nimeä oli tuolla jo. Minulla olisi kiva olla tuossa tukassa, osetissa. Ja minulle saa sitten keksiä nimen. Ja minulle kans. Joo. Eli siis näille saa nimet. Kommentas kiitos. Kiitos nimen meille. Mitä kartti on oikeeksi mä nimeen.
ja paras, ja se nimi mikä voittaa, niin se, se mikä kirjoittaa sen paran nimen, niin se saa kuvan minusta tuolla pihalla. Minun kuva. Tuolla. Ja sitten tuu hieno.